Se on morjes kaikille ja oikein hyvää alkavaa syksyn aikaa. Mä palasin tänne työmaalle ja täällähän oli heti sitten mulla vastassa tällainen lista, kun mä tuossa kevätkaudella tein teille sellaisia muutaman videon, jossa mä kerroin, että paljonko rahaa menee tuonne Savanneille ja Kankkulan kaivoon, niin täällähän odotti, kuulkaa edustaja Peltokangasta, tällainen lista kuin kehitysyhteistyön uusimmat rahoituspäätökset nelonen, aikaväli 28.4.–29.6. kuluvaa vuotta. No tässähän on tapahtunut kesän aikana kaikenlaista, meillähän saattaa tulla oma avaruusasemakin Kulmunin mukaan ynnä muuta erikoista siellä. Nyt halutaan energiaturpeesta eroon, eli Suomen energiavarmuus ja huoltovarmuus halutaan ajaa alas, muutamia muita elinkeinoja halutaan ajaa alas, kymmeniä tuhansia työttömiä halutaan, että perheet menettää omaisuutensa. Tämän kaiken tietenkin myöskin taputtelee sitten keskusta hihitellen tällä lailla käsiä, että hienoa vihervasemmistolainen hallitus, te ajatte meidän teollisuuden Kiinaan ja teette tänne työttömiä niin paljon, että ei ikipäivänä, vaikka tarkoituksena oli hallitusohjelman mukaan saada aivan hirvittävä määrä lisää työpaikkoja. Näinhän ei tule tapahtumaan. Ja kaikki aivan sama, mitä he päättää nykypäivänä, niin on, se on koronan vika. Se on paska puhetta, nimittäin Suomi oli ajautumassa huonoon tilaan jo ennen koronaa. Totta kai korona on tehnyt pahoja tuhoja, sitä en millään tavalla väheksy. Mutta se, että yhä vain ihan kaikki päätökset perustellaan koronalla, niin pitäkääpä silmät ja korvat tarkkana, teitä nimittäin kusetetaan. Ensinnäkään tämä 750 miljardin elvytysvelkavankeushelvettipaketti ei ole mikään koronapaketti. Sitä aloitettiin suunnittelemaan jo kauan ennen koronaa. Ja se on ainoastaan Etelä-Roskamaiden pankkien pelastamiseen. Ja sinä maksat. Ja meillä on vastuu. No joo, mutta heitetään tästä. Faktaa peliin, kun aina sanotaan, että Peltokankaalta odotetaan faktaa. Nyt tulee faktaa. Ulkoministeriö. Afrikka. Rahoituspäätös 28.4. 1 200 000. Tax Justice Network Africa, verotus- ja kehitysalalla Afrikan tärkein kansalaistoimijoiden tutkimus- ja vaikuttamistoiminnon verkosto. Sinne maksat, sinun rahoista meni 1 200 000. Tämä helähti. Mosambik, rahoituspäätös 250 000. MOS, ohjelmasuunnittelu. Tässä on niin tavoitteena Suomen kehityspoliittisen ohjelmasuunnittelu, kehitysyhteistyön laadun ja niin poispäin, bla bla bla. 250 000. Afrikka, rahoituspäätös 2 100 000. Afrikan verohallintojen foorumi. 38 Afrikan maan verohallintojen yhteistyöelin. Eli sinne maksetaan suomalaisten rahoista sitten 2 100 000. Järkevää, ei minun mielestä. Somalia, rahoituspäätös 264 000. Somalimaan terveyssektorin tuki. Jaaha, no ei siinä mitään. Se on ehtymätön kaivo tuo Somalia. Kehitysmaat, rahoituspäätös 2 miljoonaa vähiten kehittyneiden maiden rahasto. Täällä on YK ilmastonmuutosta koskeva puitesopimus. No joo, ilmastoraivoa pukkaa joka paikasta. Voiko tietää sitten, mitä kuule tuolla ympäristövaliokunnassa tapahtuu pikapuoleen? Minä tuun kyllä kertomaan. Karmeita kattoo, kun ilmastoraivolla vedetään Suomen teollisuudelta sokat pois polvista. Kehitysmaa, rahoituspäätös 25.5. 200 tonnia. No tämä on tämmöinen konfliktien ennaltaehkäisyratkaisu. Afrikan kapasiteetin kehitys, rauha ja turvallisuuden sektorilla, transsukupolvien, ei. Eurooppa, Italia, Italiaan, katsopas pikkusumma pistetty, 400 tonnia. No sinnehän nyt meni jo miljardeja. Punaisen risti ja punaisen puolikon yhdistys, sen kansainvälisen liiton juttu. Ulkoministeriö myöntää joka vuosi aina. No niin, mitä? Kehitysmaat, 1 000 000. Maakoordinaattorijärjestelmän uudistaminen ja vapaaehtoisrahaston tukeminen. Okei. Näillä mennään. Somalia, 1 000 000. Covid-pandemia, valmistautuminen ja vastaaminen. Näin. Siellä järjestetään koulutuksia ja kehitetään ennaltaehkäisyä Somaliassa. No niin, varmaan sitten itse tajua pestä käsiä ja naamaa ja pitää väliin. No, 1 000 000 meni sinun rahaa sinne. Kehitysmaat, rahoituspäätös, tuki Suomen vesifoorumille 360 tonnia. Tämä edistää julkisen ja yksityisen sektorin sekä kansalaisyhteiskunnan yhteistyötä. No niin, sinne meni ton verran. Kehitysmaat, 1 000 000. LDC-maiden kauppakapasiteetin vahvistamiseksi. Toinen lisämyöntö. No niin. Tällaista. Tämä on globaalia kumppanuutta. Kehitysmaat, Uzbekistan, 1 215 000. Kauppaa tukeva kehitystyöohjelma Keski-Aasiassa. Neljäs vaihe. Täällä oli Kirgisia ja Tadžikistanikin oli mainittu. Tämä on tämmöinen kuin yhteisfyrkka. No joo, näin se menee. Kehitysmaat, rahoituspäätös 1.6.50 tonnia monenkeskisten
vaikuttavuuden vahvistaminen. Tämä on kehityspoliittisten tavoitteiden mukaiseen vaikuttamistoimintaan kohdennettu. Mitähän tuokin lie tarkoittaa? Olisi mielenkiintoista joskus perkata auki tuommoinen, että mitä se tarkoittaa, mihin se menee, mitä ne tekee sitä, kuka tekee. Tietenkin varmaan kiinnostaisi. Täällä on sitten kehitysmaat 4 600 000 kehitysevaluointipalveluja koskeva puitejärjestely, hallintokulu 4 600 000. Ulkoministerin kehitysevaluoinnin yksikkö, politiikkatason evaluointia sekä keskitettyjen ja hajautettujen arviointien, synteesien ja meta-evaluointien teettämiseksi. Tässä oli pojat sen verran viisasta kapulakieltä, että 4,6 miljoonaa meni tähän eläkkeelle. Täällä oli tämmöisiä sitten pieniä, oli tuossa vaiheessa Kirgisiaan 900 tonnia luonnonvarojen hallinnan vahvistaminen. Sillä hallitaan luonnonvaroja 900 000 eurolla. No joo, Etiopia 2 670 tonnia. Tämä on Etiopian sanitaatio-hygieniahanke vaihe 3. Sillä lailla. Eiköhän sinne ole aika monta, no joo, rahoituspäätös 8.6. 9 680 000, Unwider-instituutti vuosiavustus. Tämä on maailmanlaajuisen kehitysongelmien tutkimusta siis. Maailmanlaajuisten kehitysongelmien tutkimusta edistävä rahoitus. Tutkitaan kehitysongelmia. Eiköhän nuo nyt ole perkele aika selviä meille kaikille. Ne istuu siellä tumput suorana niin kauan, kun me viedään ämpäritolkulla rahaa. Mistä helpommalla? Ei ne tee siellä mitään niin kauan, kun me rahoitetaan se, että ne ei tee mitään. Tämä on mun mielipide, mutta väitänpä, että myöskin monen kymmenen asiantuntijan fakta. Ei se mitään, sinä maksat 9,6 miljoonaa tonnekin. Kehitysmaat 8,6 300 tonnia. Täällä estetään ja hillitään väkivaltaisia konflikteja, kriisitilanteita. Tämä on ihan järkevää, mutta me maksamme. Afrikka, 2 miljoonaa, hätätukirahasto, muuttoliikeen lähtösyihin vaikuttamiseksi Afrikan sarvessa, Sahelissa ja pohjassa. Muuttoliikkeen lähtösyihin vaikuttamiseksi, 2 miljoonaa. Eikö mene mahtavaa osoitteeseen? Tuollakin olisi saatu ihan jotain pientä. Ei taho löytyä meillä niin hoitajamitoituksia eikä mihinkään. No täällä on sitten pieni 50 tonnia. Tämä on aivopesuohjelma suomalaisille journalisteille ihan selvästi, koska rahoituspäätös 15.6. yhteistyö median kanssa pitkäjänteisen globaalikasvatuksen tuki luo pohjaa suomalaisten sitoutumiselle globaaliin vastuunkantoon. Eli tässähän nyt on se, että media tulee paasaamaan, kuinka sinä olet vastuussa Afrikan sarven ihmisten ongelmista. Sinä syntinen suomalainen siellä. Sinä maksat. Pulina pois. Rahoituspäätös 200 tonnia on rajavesisopimuksen työohjelma. Tämä on rajavesisopimus. Joo, jonnekin kehitysmaihin. Kehitysmaan raho 300 tonnia tuki rankaisemattomuuden vastaiseen työhön. Okei, mielenkiintoista. Albania 300 tonnia tuki jälleenrakennukselle. Se oli tämmöinen. Tämä on ainut, mitä me ehkä mä ymmärrän. Tämä on mennyt tänne maanjäristyshommaan, niin 300 tonnia sinne. Niin kyllä me se voidaan laittaa. Mutta nämäkin on sellaisia, että mieluummin sen jälkeen, kun meillä on omat jutut kunnossa. Mutta tämä nyt oli ainut listassa, se oli tämä järkeä, se on oikeasti ollut niin kuin hätä. Suomen tuki Nepalin opetussektoriohjelmalle kakkosvaihe, niin tänne menee sitten 2 miljoonaa 514 000. Just. Tansania 1 000 000, covid-tuki Tansanialle. Tansanian toinen 900 000 pandemiatuki Tansanialle. No niin, sillä lailla. Kehitysmaa 600 000. Sillä lailla napsahti sinne Saharan pohjoispuolinen Afrikka 3 500 000 ja tämä on kauttakulku siirtolaisten terveydenhuollon parantaminen Marokossa, Egyptissä, Libyassa, Tunisissa, Jemenissä ja Sudanissa. Vaihe 3. Tällä tavalla sinä maksat kauttakulku siirtolaisten eli näiden läpsyttelijöiden terveydenhuollon parantamista siellä päin. Hieno juttu. Lähi-Itään rahoituspäätös 2 miljoonaa lisärahoitusohjelma budjettiin vuonna 2022. Siellä oli tämmönen homma, ei riittänyt rahat, niin piti laittaa lisää. Jeepit vie paljon löpöitä, niillä paljon ajellaan hienolla uusilla hummereilla. 1 000 000 euroa Keniaan, COVID-19 tuki Kenialle, Sudaniin 600 000 ilmastonmuutokseen sopeuttamishankin Sudanissa. No niin, sillä lailla. Yhteensä nyt, rakkaat suomalaiset, sen aikana kun minä olen ollut tästä pois istuntotauon pari kuukautta tästä huoneesta, niin 44 418 000 Kankkulan kaivoon sinun rahoja. Näin se vaan menee. Kyllä Suomella on varaa. Meillä on varaa.
Ja nämä vaan ihan sen takia, että kun me puhutaan paljon niistä rahoista, mihin menee mitäkin, niin mä haluan kertoa teille vaan, että mihin ne fyrkat menee. Kun puhutaan miljardeista, niin näin ne jakautuu. Että näihin löytyy tällainen juttu, mutta sitten näitä ei pysty enää avaamaan, että mikä tämä nyt on esimerkiksi. Siellä on monta sellaista kuvioa, missä ei sanota muuta kuin kehitysmaat, ja sitten se menee jonnekin. Mun pitäisi lähteä penkoon tuonne ulkoministeriön raportteja, että mihin se on mennyt, mitä sillä on nostettu. Ja kuten meidän kehitysyhteistyön ammattilaiset ovat sanoneet monen vuotena, että nämä rahat eivät mene sinne, mitä täällä paperissa lukee, ne menee heimopäälliköiden jeppeihin, siis lainausmerkeissä, ja täysin turhuuteen, korruptioon ja kaikkeen mahdolliseen. Mutta me vaan maksetaan vuosi vuoden jälkeen sinun rahoilla näitä hommia. Mitä saataisiin tänä päivänä aikaa 44 miljoonalla 418 000 eurolla? No ainakin pelastettua pari elinkeinoa pientä, jotka nyt hallitus lakkauttaa. Palataan näihin tuonnempana ja lähiaikoina päsäytän sitten semmoisen muista aiheista mielipidevideon, koska näin kun syyskausi alkaa, niin kansanedustajan on hyvä olla äänessä ja kertoa, mitä mieltä on asioista, mitä mieltä on politiikassa, niin teidän on helpompi sitten päättää, ja tietää, että mitä me kansanedustajat täällä tehdään. Minun mielestäni kansanedustajan mielipide on hyvin tärkeä kaikkien äänestäjien tietää, myöskin vaalien välillä. Pysykää terveenä, hyvää syksyn jatkoa, palataan.